Hello. Mä teen täällä oloni mukavakseni. Niin. Täältä pukkaa videota. Nyt mä oon täällä mun psykoterapia vastaanottohuoneessa. Mulla on tulossa tasalta asiakas, mutta mä hyvin tässä kyllä kerkeän tehdä pienen video. Mä pikkasen palaan ensimmäiseen johdantovideoon ja siitä sit jo lanka uuteen polkuun, jota varmaan sit jatkan taas ensi kerralla. Mutta lähdetään ekaksi siitä, että mulla tosiaan tuli puhelu kesken sen mun videon teon ja mulla katkesi silloin ihan ajatus. Ihan blackout. En muistanut yhtään, mistä mä olin puhunut. Mutta mä palaan siihen. Mä puhuin siinä siitä, miten nämä kaksi teemaa, anteeksianto ja ehdoton rakkaus, kaksi kaverusta, ketkä eivät jätä minua enää rauhaan. Niin olin kertomassa sitä, ja kerroinkin, että vaikka mä välillä syväsukellan hyvin vaikeisiin tunteisiin, niin mä nousin sieltä suhteellisen nopeaa ylös. Ja se nousu ei siis suinkaan, tämä on nyt se tarkennus, se nousu ei siis suinkaan tarkoita sitä, että mä lilluisin jossakin ehdottomassa rakkaudessa. Mieletön voimavara, kun mä siellä lilluskelen. En lillu. Toiseksikaan en myöskään mantrallailla hoe anteeksiantoa, vaan mä elän keskellä prosessia, johon vaikuttaa se ymmärrys siitä, että mulla on kehomielen muistissa ihan solutasolla. Mä tiedän, että se on solutasolla. Mulla on muistissa se hengellinen, mystinen kokemus universaalista, jumalallisesta rakkaudesta. Koska mulla on se, niin mä pystyn jotenkin aina palaamaan siihen muistoon. Mä en saa enää sitä kokemusta siitä, mutta se muisto, se jälki, mikä minussa on, mä muistan. Se auttaa mua muistamaan. Ja sitten kun mä puhun siitä, sitten tämä anteeksianto. Anteeksianto sillä mielessä auttaa mua aina nousemaan, koska nyt tullaan Jeesukseen. Jeesus on tämä polku, mitä mä sitten jatkan ensi kerralla. Jeesus liittyy hyvin vahvasti ylipäätänsä tähän mun kasvutarinaan, mikä käynnistyi 23 keväällä. Jeesus on ollut osa mun elämää jo pikkutytöstä lähtien. Siinä ei mitään uutta auringon alla. Mutta mä en ollut koskaan mitenkään kova rukoilija. Mä oon rukoillut pikkutyttönä, oli vanhemmilla tapana iltarukoussängyssä, kun ne tuli peitteleen. Mutta se taisi jäädä jo sitten kouluiässä pois. Mutta kun mulle tapahtui tämä kriisi laukesi päälle keväällä 23, niin mun psyyke hajosi siinä määrin, että mä en enää löytänyt turvaa itsestäni. Että siellä oli ekon rippeitä sen verran jäljellä, että ne jotenkin piti mun psyykettä kasassa. Mut mä oon melko varma, että mä välillä kiikuin siellä jossakin. Väittäisin, että psykoosin tai sellaisen psykoosin ja jonkinlaisen järjen rajamailla. Niin kun mä olin siinä tilassa, mitä edustin ne ihan ensimmäiset päivät, niin
mä aloin rukoilemaan. Mä rukoilin ihan hitokseen. Aamua ilta. Mikä tarkoitti kyllä sitä, että iltaisin kun mä menin nukkumaan, niin mä oon kuvaillutkin sitä, että mä vaan käännyin Jeesuksen puoleen ja se oli kuin lämmin untuva peitto, joka asettui mun päälle ja mä pystyin nukahtamaan. Ja sit tästä tuli vielä, mä sain sit vielä sen hengellisen kokemuksen. Tämä kombinaatio yhdistettynä minulle siihen tärkeimpään osaan Jeesuksen elämästä ja hänen työstään, mitä hän minulle merkitsee. Ne on ne sanat siellä ristillä, että Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Hän pyysi anteeksiantoa niin omille surmaajilleen kuin kaikille ihmisille kautta historian. Ja ne sanat ja se oma kokemus tuottaa mulle sellaisen paketin, että se kannattelee mua, se nostaa minut, se kannattelee. Mä periaatteessa pystyn rauhoittamaan itseni ihan vaan sillä, että mä palaan niin Jeesuksen sanoihin kuin siihen omaan kokemukseen. Ja ylipäätänsä mä tykkään heittäytyä vaan hänen käsivarsilleen, mikä tarkoittaa sitä, että mä vaan luotan siihen, että hänen tahto tapahtukoon ja se on minulle paras. Niin nämä plus sitten ihan, minä olen psykoterapeutti, niin minä myös joudun yhtä lailla työskentelemään, tekemään tunnetyöskentelyä. Eli se, että mä puhun näistä asioista ja olen tekemässä näitä videoita, ei johdu vain näistä hengellisistä kokemuksista, vaan ylipäätänsä siitä, että mä hyväksyn ne vaikeat tunteet, mä otan ne vastaan, elän ne läpi ja pyrin sitten auttamaan itseäni myös säätelemään itseäni, eli palauttamaan itseäni vähän neutraalimpiin tiloihin. Mä viimeksi eilen syväsukelsin oikein niin huolella. Eikä mun keinotkaan ollut eilen kovin rakentavia. Vittumaisia tekstiviestejä, vihasoittoja. Että tää on just tätä. Eli että älkää kuvitelko, että täällä on joku ihminen, jolla on joitain mielettömiä hengellisiä työkaluja käytössään. Ei ole. Olen ihan yhtä samanlainen kuin kuka tahansa muu kovan kriisin kokenut, joka joutuu työskentelemään niiden vaikeiden tunteiden ja kehotuntemusten kanssa, ajatusten kanssa. Mutta kyllä mä sanon, että olen minä sillä tavalla etuoikeutettu tässä, että mulle on annettu tämä kokemus. Että ikään kuin, mä koen, että mulla on lihaa luitten ympärillä. Ja onhan mä siitä ihan hitokseen kiitollinen. Mä oon ihan varma, että tämä on antanut mulle ihan mieletöntä potkua parantumiseen ja anteeksiantoon. Sitä ei voi mitenkään kieltää.
Mutta mä tuun jatkossakin nostaan esille teologisia kysymyksiä täällä ja käsittelen ikään kuin niiden kauttakin tätä, koska mä opiskelen sitä ja se on kiinnostava tulokulma näihin. Mutta varsinaisesti mä haluan jo nyt sanoa, tää ei ole mikään uskonnollinen videosarja tai mulla on hyvin omanlainen tapani uskoa Jeesukseen ja en sillä tavalla ole ollenkaan sellainen puhdasoppinen kristitty, en todellakaan. Et mun ikään kuin se fokuskin Jeesuksen toiminnassa, niin se ei ole siinä sovitusuhrissa, mikä on kristinuskon ytimessä, vaan siis tämä sovitusuhri, vaan se on nimenomaan niissä Jeesuksen sanoissa ristillä. Niin kuin mä oon joskus sanonutkin, että vaikka Jeesus oltaisi otettu ristiltä alas elävänä, niin hän olisi jo täyttänyt mulle sen tehtävän. Ja se oli se anteeksianto. Joo. Ja se hänen jumalainen rakkautensa, se pyyteetön, ehdoton, käsittämättömän suuri rakkaus ihmiskuntaa kohtaan. Mut okei, kyllä mä nyt alan lopettelemaan, mulla tulee kohta asiakas. Mut joo, katsotaanpa mitäs tää nyt sitten teissä resonoi. Resonoiko ollenkaan? Mut jos sä tykkäät näistä mun videoista, niin mä pyydän, että käy tykkäämässä myös YouTubessa sit, että siellä painat sitä peukkua ja sitten tämän kanavan voi tilata siitä. Siinä lukee, että tilaa, eikä se maksa mitään. Et siitä saattaa olla mulle joskus vastaisuudessa hyötyä. Ei siitä vielä ole mitään hyötyä. Mulla on vissiin 9 seuraajaa. Mut hei, ei haittaa. Mä teen näitä videoita kuitenkin. On mulla seuraajia tai ei. Okei. Mukavaa loppupäivää ja kuullaanpa sitten seuraavalla kerralla. Moikka!